on tehdä enemmän juoksuja kuin vastustaja. Ottelu käydään kentällä, jonka rajojen sisäpuolelle lyöntien on osuttava. Kentällä on kotipesä ja 3 ulkopesää, jotka pyritään kiertämään juoksun saamiseksi. Sisävuorossa oleva joukkue lyö ja pyrkii tekemään juoksuja. Ulkovuorossa oleva joukkue puolestaan yrittää estää juoksujen syntymistä. Pelaajat lyövät vuorollaan palloa ja pyrkivät etenemään pesältä pesälle ennen kuin ulkopelaajat saavat toimitettua pallon seuraavaan pesään. Mikäli pelaaja kiertää kaikki kenttäpesät laillisesti ja saapuu kotipesään ennen palloa, syntyy juoksu. Kun ulkopelijoukkue saa toimitettua pallon pesään ennen eteniää, syntyy palo ja pelaajan taival päättyy siihen. Kun paloja on syntynyt 3, tapahtuu vuoronvaihto ja ulkopelijoukkue siirtyy sisäpelijoukkueeksi ja päinvastoin. Enemmän jaksolla juoksuja tehnyt joukkue voittaa jakson. Ottelun voittaa se joukkue, jolla on enemmän jaksopisteitä.